kun ne kaikki muut sairaudet meillä on edelleenkin jäljellä, ne ei ole meiltä mihinkään hävinnyt, niin tavallaan tämä covidin keskittyminen vie voimavaroja kaikesta siitä muusta, mistä meidän myöskin yhteiskuntana täytyisi huolehtia. Meillähän on nyt käynnissä tämä maailmanlaajuinen pandemia covidin suhteen. Ja jos me verrataan maailman lukuja, niin me suomalaiset ollaan pärjätty tosi hyvin tämän suhteen. Mutta siitä huolimatta suhteellisen tajumme on horjunut. Joka ikinen ilta me kuullaan covidista lukuja, eikä me osata ottaa huomioon sitä ympäristöä, missä tämä covid nyt esiintyy. Meillä on noin 50 000 keuhkokuume potilasta vuodessa, ja näistä 25 000 tarvitsee sairaalahoitoa. Pelkästään vuonna 2018 kuoli 436 ihmistä influenssaan. Nyt meillä on mennyt 350 ihmistä covidiin, ja tänä aikana meidän koko huomio on keskittynyt tähän covidiin. Nämä muut taudit, mitä meillä on, eivät ole mihinkään häipyneet. Ja jos me nyt keskitymme pelkästään covidiin, niin nämä muut taudit jää hoitamatta. Ja se tarkoittaa sitä, että me joudutaan maksamaan kallis hinta myöhemmin, joko sairaalahoitona tai menetettyinä elinvuosina tai molempina.